Uudenmaan yrityspalkinnon saaja kiertotalousyrityksen sarjassa on Lamor. Ympäristöpalveluratkaisujen edelläkävijä Lamor on niittänyt kansainvälistä mainetta yhtenä maailman suurimmista öljyntorjuntalaitteiden toimittajista ja öljyntorjuntapalveluiden tarjoajista. Jatkuvasti uudistuva yritys on seuraavaksi tarttumassa muovisaasteiden aiheuttamaan ongelmaan. Lamor rakentaa Suomessa ainutlaatuisen kemiallisen kierrätyslaitoksen Porvoon Kilpilahteen. Laitoksessa käsitellään pilotointivaiheessa 10 000 tonnia muovijätettä vuodessa kemian teollisuuden raaka-aineeksi. Ja tavoitteena on jopa nelinkertaistaa määrä tulevien vuosien aikana. Tämän mittaluokan kemiallinen kierrätyslaitos on merkittävä askel kiertotalouden edistämisessä. Tavoitteena on, että mahdollisimman suuri osa ei-mekaanisesti kierrätettävästä muovista saataisiin takaisin kiertoon ja vähentämään ympäristökuormitusta. Vastuunkantaminen ympäristöstä on ollut Lamorin liiketoiminnan ytimessä alusta alkaen. Aidosti globaalin yrityksen missio on: puhdistetaan maailma yhdessä. Onnea ja menestystä!